Tämä video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Byrokratia Oy:n kanssa. Mulle ei ole maksettu tästä videosta yhtään mitään, mutta tässä videolla nähdyt raketit on saatu ilmaiseksi Byrokratialta. 15 minuutin päästä saa alkaa ampua raketteja. Ja sitten me mennään paukuttelemaan ensimmäiset raketit. En tosin kyllä vielä tiedä, että mitkä. Varmaan jotain pikkupaukkuja mennään pamauttelemaan, mutta oli tarkoitus kuvaa My Day tästä päivästä, mutta tää nyt meni vähän persille, en ole jaksanut vittu aamusta. Mä heräsin joskus, milloinkohan se oli, 1-2 välissä ehkä. Ja sit mä vaan kävin suihkussa, pakkasin ja tulin tänne, ja nyt me ollaan käyty vaan kaupassa. Miten se on paha, mä heräsin joskus 2 tai 3. No niin, mutta vittu, mä oon vittu eilen kuunnellut 11 tuntia jotain pomppivaa lehmää, että... Mut hei, mihinkä sä laitat nukkumaan? Joskus 2-3 välissä tai... Mä pistin vittu 10 aamulla. Mitä? Joo. What can do? Mä nautin eilen jo vähän alkuun, niin se vähän niinku... Kohta mennään ampuun ekat raketit. Nyt kello on 18.23. Yleisesti mä aloitan ihan kunnolla ampua vasta joskus 9-10 aikaa. Mut Oi vittu, toi on muuten oikeesti aika hyvä. Niin toi, koska siellä on ihan pimeet. Se vittu näkeekin jotain sitten kun ampuu. Mutta mä en tiedä, me ollaan jossain palloiluhalli takana. En mä tiedä mikä vittu tää on, mutta tällä rupes vähän sataa lunta. Mutta ei kai siinä. Muistakaa suojella sit. Mutta joo. Oho. Hui juma. Pestis. Sitten räjähtää tosta vitun maassa. No olisi voinut kuvitella pienempi. Just tajusin muuten, että vittu tuolla on savua. Tee ensimmäinen pata. Katsotaan. Olisi ehkä kannattanut mennä vähän kauemmas kuvaan. Tämä on uusi täpyys. Joo. Nyt on ensimmäiset raketit ammuttu. Vittu mä saan stakkia pois. Joo, ensimmäiset raketit ammuttu. Ja seuraat tyyli, en mä tiedä. Parin tunnin päästä. Joo. Nyt me lähdettiin ampuun näitä pikkuraketteja. Mä en nyt ihan hirveesti varmaan näitä kuvailla, kun en mä jaksa mitään saatana munakranaatteja kuvailla tähän videoon, mutta Snapchatin puolella siinä kohtaa, kun tää video tosiaan ulkona, niin ei kyllä varmaan Snapchatin storissa enää oo, mutta varmaan noit pienempiä nyt kuvailen tonne Snapiin. Ostettiin kaupasta tämmösiä mozzarella-tikkuja. Siis fun fact, mä en oo ikinä maistanut mozzarella-tikkuja. Tää ei oo vitsi. Oikeesti. Niin laitetaan testiä. Kaverilla on kans airfryeri, jos jotkut on seurannut mua Snapchatissa, niin mulla on myös itellä airfryeri, mutta kuitenkin. Mozzarella-tikkuja ja sitten tämmösiä crispy chicken sticks. Voisin kuvitella, ettei nyt varmaan mistään huonommasta päästä, mutta siinä meni. No niin muuten nyt on siellä. Nyt sinne menee ne mozzarella-tikut. Ja tässä on nää kanatikut. Näistä tuli ihan törkeä hyvin. Ihan saatana rapeita. No ei tällä nyt oikeastaan yhtään sen enempää rupenut yrittää lunta, mutta kello on huimat 23.18. Me ollaan noita pikkuraketteja käyty tuossa ampuu, mutta mä en oo niitä ihan hirveemmin kuvannut, mutta nyt mennään ampuu pari vähän pienempää pataa ja jotain keppiraketteja. Mä kuvan varmaan ne pienemmät padat ja sitten tuossa 12 jälkeen laitetaan ne isot padat tulille.
Vittu, meillä jäi äsken yksi raketti tuohon perkele. Tuohon lumihankeen kiinni, vittu. Nyt on tota, melkein viimeiset raketit ammuttu. Melkein. Joten tota, varmaan tunnin päästä, mutta ihan viimeiset. Joo, nyt mennään ampuun viimeiset raketit. Kello on 1.21, eli saa ampua vielä reilu puoli tuntia. Ja tota, ei tossa oo enää muuta kuin yksi pata, pari Thunder Kingia ja sit jotain vinku vitu juttuja ja sun muuta. Suojellaan sit vaan taskustaa vähän ja niin poispäin. Mutta joo, mennään kattoo. Nyt ei jaksa kyllä ihan hirveen pitkälle kävellä. Joten... Oi vittu, nyt on ammuttu kaikki raketit. Iso kiitos, jotka on kattonut videon tänne saakka. Ja tota, nyt avasin ensimmäisen uuden vuoden kaljan vasta. Humalassa ei ammuta raketteja. Joten nyt mä ajattelin, että mä vähän juon. Tota, ei mitään. Toivottavasti ensi vuosi menee vähän paremmin. Ja näin. Hyviä öitä. Mitä vittua? No hyviä öitäkin on katsottu siihen aikaan, mutta hyvää uutta vuotta kaikille ja nähdään ensi videossa. Moro!